Eero Heinäluoma linjasi SDP:tä pari piirua ihmisen suuntaan. Mihinkä suuntaan Pia Viitanen linjaa? Ihmisen suunta on aina hyvä suunta ja ihmisen suunta on aina se paras suunta. Ja mielestäni tämä tie on oikea. Ja nyt mitä voidaan tehdä, niin on se, että otetaan pari askelta lisää sinne ihmisen arkeen. Sillä mä uskon, että ihmiset odottavat poliittisilta liikkeeltä sitä, että osataan pureutua niihin asioihin, jotka joka päivä on siinä elämässä läsnä. Ja niihin asioihin löytää myös ratkaisumalleja. Mikä on suurin muutos SDP:ssä silloin, kun Pia Viitanen sitä johtaa verrattuna nykyiseen SDP:hen? Mä oon sanonut, että haluaisin tehdä SDP:stä johtavan ympäristöpuolueen. Ja se tarkoittaa sitä, että tänä päivänä meillä on valtavan iso haaste edessämme. Meidän tulee pelastaa tämä maailma meidän lapsille ja lapsenlapsille. Ja silloin meiltä kaikilta poliittisilta liikkeiltä vaaditaan vakavasti otettavaa ympäristöpolitiikkaa. SDP:n arvot sopii tähän asiaan hyvin, sillä me ollaan aina arvostettu sitä, että yhteinen etu menee sen yksittäisen lyhytnäköisen edun edelle. Ja niinpä me ollaan oikea puolue hoitamaan myös ympäristömme kuntoon. Kun uutta puheenjohtajaa nyt valitaan, niin onko tämä nyt sitten linjavaali vai henkilövaali? Tämä on varmasti sekä että, mutta kaikista tärkeintä on, että liikkeessä käydään se perinpohjainen keskustelu siitä, että mitä me haluamme itseltämme. Ja mä oon itse ollut sitä mieltä, että ei tarvitse mennä oikealle tai vasemmalle, vaan täytyy mennä suoraan tulevaisuuteen. Ja siinä tarkoitan, että liikkeellä on hyvä perinne. Me ollaan vähän kuin tämä Tampere, eli meillä on upea perinne, mutta me ollaan samaan aikaan moderni ja eteenpäin menevä osaava liike. Ja siitä mun mielestä pitää ammentaa se tulevaisuuden uskomme. SDP:tä on uudistettu nyt varsin pitkään, on tehty suunnitelmia ja mietteitä siitä, että millä lailla puolueen pitää olla erilainen. Mikä tässä uudistustyössä sinun mielestäsi on kaikkein keskeisintä? Keskeisintä on varmasti se, että jokainen meidän jäsen tuntee olevansa laulun arvoinen. Eli meillä on valtavaa osaamista meidän jäsenkentässä ja kaikki se pitää saada yhteiseen käyttöön. Uudet ideat rohkeasti peliin ja niitä vaan toteutetaan eteenpäin. Ja lisäksi mä haluaisin, että liike ulospäin liikkeenä näyttää siltä, mitä me ollaan. Reippailta ja pikkusen rock'n'rollia myös. Tässä on nyt uudella puheenjohtajalla tämmöinen ensimmäinen urakka voittaa edessä olevat kunnallisvaalit. Mitenkäs tämä tehdään? Uskomalla itseemme ja omaan arvoperustaamme, nimittäin kunnallisvaaleissa puhutaan maailman tärkeimmästä asiasta, ihmisten palveluista, maksuttomasta koulutuksesta, päivähoidosta, siitä kuinka pidetään huolta vanhuksista. Ja mun mielestä tämä on nimenomaan sosiaalidemokratian tällainen sydämessä oleva ajatus siitä, että tasa-arvoiset palvelut ovat kaiken perusta. Ja tämän meidän perinteisen sanoman esiin tuominen on meidän ykköshaasteemme. Mitenkäs nuoret saadaan takaisin puolueen piiriin ja toimintaan mukaan? Mä uskon, että nuoret haluaa toimintaa, ne haluaa sitä, että on tekemisen meininkiä. Ja ne haluaa varmasti löytää SDP:n sellaisena liikkeenä, että meitä on ihan kiva äänestää ja kiva tulla mukaan, että ei tarvi hampaat irvessä mennä sinne äänestyskoppiin. Eli mä uskon, että sillä tekemisen meiningillä ja puhumalla nuorille tärkeistä asioista, ympäristöasioista, koulutusasioista, tämän tyyppisistä asioista, niin varmasti saamme houkuteltua nuoria meidän hienoon toimintaamme mukaan.